Jukka Reila Compact Fit Coachingista, moi! Tämä video on toinen osa käsillä seisota punnerrusprogressioita. Jos et ole katsonut vielä ensimmäistä videota, kannattaa katsoa se ensin. Ja kun on käynyt ne harjoitteet läpi, niin voi palata tähän videoon. Tällä videolla katsotaan muutama hyvä harjoite enemmänkin siihen ala-asennon hallintaan. Ja tässä harjoitteessa nytten tulee pystyä olemaan hieman siellä pään varassa, mutta muistetaan, että tarkoitus on harjoitella käsillä seisota punnerusta, ei niinkään päällä seisontaa. Ja koko ajan pidetään kädet aina aktiivisina. Kädet ja pää muodostaa jälleen sen kolmion, josta tullaan tänne ikään kuin päällä seisontaa. Ja nyt mä lähden työntämään vahvasti käsillä tuon jalat koukkuun. Irrotan pään sieltä lattiasta ja pyrin hallitsemaan staattisesti ja isometrisesti tuota kädet koukussa asentoa. Tarkoitus ei ole punnertaa ylöspäin, mutta siinä työnnetään koko ajan vartaloa ikään kuin poispäin lattiasta. Katsotaan vielä uudestaan. Työntö valmiiksi, polvet rintaan. Ja sieltä irrotus. Kun aikanaan pystyy tekemään näitä hyvällä kontrollilla, niin sitten me aletaan muuttaa tätä harjoitusta enemmän käsillä seisontapunnerruksen ala-asennon kaltaiseksi, jolloin siinä ei enää tuodakaan niin vahvasti kehoa vaakatasoon, vaan pyritään pitämään se tietty kulma, joka on hyvinkin sitten identtinen siihen käsillä seisontapunnerrukseen. Katsotaan se vielä, vaikka se onkin aika haastava, mutta osa teistä pääsee jo saman tien kokeilemaan tätä. Näin. Eli pyritään irrottamaan pää irti lattiasta, vartalo suorana. Ei tarvitse pysyä pitkään siinä ala-asennossa. Tietysti jos tasapaino löytyy, pysyy ja voimaa on, niin silloin voi olla hieman pidempäänkin siinä. Sen jälkeen tuodaan jalat siihen L-asentoon tai itse asiassa tämmöiseen haarataittoasentoon lattialle ja tehdään siitä sitten vielä punnerus. Valitse jompikumpi näistä kahdesta harjoitteesta, joka sopii sun tämänhetkiseen tasoon. Ja tämän harjoitteen ensisijainen tehtävä on nimenomaan vahvistaa sitä ala-asentoa, kontrollia siinä. Ja sitten ajan kanssa sieltä pystytään sitten tekemään se punnerus aina ylös saakka.